Sähköautojen suosio on kovassa kasvussa ja tämän myötä myös käytettyjen sähköautojen kauppa kukoistaa. Ostaessa käytettyä sähköautoa akun kunto nousee avainkysymykseksi. Diagnolta löytyy ratkaisu tähän haasteeseen. Tänään tutustumme Diagno Finland Oyn toimintaan. Diagno on erikoistunut myös sähköautojen diagnostiikkaan ja heiltä löytyy ratkaisu sähköautojen akkujen kunnon selvittämiseksi. Mennäänpä tutustumaan. Moikka! Moi! Ollaanko Diagnolla? Joo, tervetuloa! Kiitos! Moikka! Moi, Miska. Rita, moikka! Moi! Kertoisitko, mikä Diagno on ja mitä te teette? Diagno Finland on korjaamolaitekauppaan, huoltoon sekä autokorjaamoiden tukitoimintaan erikoistunut yritys. Diagnon tekninen palvelu tarjoaa teknistä neuvontaa sekä koulutuksia autokorjaamoille sekä automaahantuojille. Lisäksi Diagno suorittaa erilaisia projekteja. Esimerkiksi tällä hetkellä on käynnissä akkujen elinkaarihanke, jossa selvitetään, miten korkeajännitteiden akkujen elinkaarta voidaan pidentää ajoneuvokäytössä. Käytännössä tutkitaan, millä tavalla akun kuntoa voidaan määrittää, minkälaisia korjausmenetelmiä voidaan käyttää, jotta korkeajännitteiden akun elinkaari pysyisi mahdollisimman pitkän ajoneuvokäytössä. Kertoisitko, miten sähköauton akun kuntoa voidaan testata? Korkeajännitteiden akusta voidaan lukea erilaisia parametreja akunhallinnan ohjaanlaitteelta, esimerkiksi kennojännite-eroja sekä eristysvastusta. Yksittäiset parametrit eivät kuitenkaan anna luotettavaa kuvaa korkeajännitteiden akun ikääntyneisyydestä. Ikääntyneisyys voidaan selvittää suorittamalla autoon Avilo Premium-testi, jossa mitataan korkeajännitteiden akun todellinen kapasiteetti. Mittaus on käyttäjän kannalta erittäin helppo. Mittalaite kytketään ajoneuvon diagnostiikkapistokkeeseen ja korkeajännitteiden akun varaus puretaan kerran 100% noin 10%. Ja mittalaite lukee parametreja sekä mittaa todellisen kapasiteetin. Kapasiteetin perusteella määritetään akun kuntotila state of health. Miksi akkujen testaaminen on niin tärkeää sähköautoille? Korkeajännitteinen akku on sähköauton kallein komponentti ja se vaikuttaa esimerkiksi käytetyn auton hinnoitteluun. Toisaalta turvallisuuteen vaikuttavat viat on hyvä havaita ajoissa ja huoltaa. Esimerkiksi akkukoteloon kondensoitunut vesi saattaa aiheuttaa hapettumaa ja sitä kautta eristysvastusta, joka aiheuttaa turvallisuusriskit. Ja nämä olisi hyvä havaita ajoissa. Kuinka usein sähköauton akku tulisi testata ja mitä hyötyä siitä on kuluttajalle? Kannattaa testata 1-2 välein. Testaamisella pystytään seuraamaan, millä tavalla korkeajännitteinen akku ikääntyy. Ikääntymiseen vaikuttaa monet eri asiat ja tällä tavalla kuluttaja pystyy muuttamaan esimerkiksi omaa toimintaansa, jotta akku kestäisi paremmin. Kapasiteetin mittaamisen lisäksi kennojännite-eroja kannattaa seurata, jotta korkeajännitteinen akku voidaan balansoida tarvittaessa. Eli tässä meillä on testiauto, jonka korkeajännitteinen akku on ladattu 100%. Ja täältä löytyy itse Avilo-laite, joka kytketään ajoneuvon diagnostiikkapistokkeeseen. Joo, eli ihan ensimmäisenä testi aktivoidaan linkin kautta verkkoselaimesta. Tuolta valmis ja seuraava. Laite hakee automaattisesti valmistenumeron ja muutamia parametreja, jonka jälkeen ajo voi aloittaa. No nyt kun me saadaan meidän ajo tehtyä, niin mitä tämä testi kertoo meille? Testi kertoo korkeajännitteisen akun kapasiteetin, eli kuinka paljon siihen akkuun voidaan varata ja purkaa energiaa. Et käytännössä kuinka pitkän matkan sähköllä pystyy ajamaan. Ja testissä paljastuu esimerkiksi, jos siellä on joku yksittäinen heikko kenno, mahdollisesti tämmöisen kennovian, niin pystyy sitten korjaamaan vaihtamalla siihen akkuun pelkän moduulin, että se kokonaista akkua ei tarvitse välttämättä uusia. Et voiko tämmöisen testin tilata teidän kautta vai miten kuluttaja pääsee tämmöisen testiin käsiksi? Joo, eli testi voi tilata esimerkiksi eExpert-verkkokaupasta tai sitten vaihtoehtoisesti eExpert-korjaamolta tai joltain muulta meidän sopimuskorjaamolta. Se akkusertifikaatti, mikä tästä testaustulokseksi saadaan, niin se valmistuu noin 2 arkipäivässä ja sen saa sitten sähköisessä muodossa sähköpostiin. Lähdetään katsomaan, millaiset tulokset sieltä tulee. Joo. Mitäs meillä näkyy tässä? Eli meillä näkyy täällä
alustavat testaustulokset. Täällä näkyy ampeerit eli virta, jännite ja akun varaustila sokki. Ja nämä näkyy tässä graafisesti. Tässä pystyttäisiin esimerkiksi katsomaan kennokohtaisesti, jos siellä olisi jotakin eroja, niin ne näkyisi tuosta havainnollisesti. Sitten tässä on alustava laskelma siitä energiamäärästä, paljonko tai mitä sieltä akusta on saatu, ja näiden kaikkien tietojen perusteella pystytään sitten määrittämään se akun kuntotila ja antamaan siitä akkusertifikaatti. Ja tässä on meillä esimerkki akkusertifikaatista. Mitä se meille kertoo? Sertifikaatin yläreunasta nähdään tämä SOHI, eli State of Health, akun kuntotila, ja mitatuissa tiedoissa näkyy muutamia parametreja, esimerkiksi kennojännitteet alku- ja lopputilanteessa, ja niistä voidaan laskea sitten kennojännite-ero. Tässä se on ollut erittäin hyvä, noin 10 millivolttia. Ja tosiaan tästä nähdään, että tämä SOHI on ollut 96%, eli se on erittäin hyvä. Olipa tosi mielenkiintoista nähdä, että miten sähköautojen akkujen testaus toimii käytännössä. Lisää aiheesta voit lukea osoitteesta teknavi.fi.